olen järvikalastaja Lapista. Pyydän isorysillä nuotilla pääasiassa Metsähallituksen vesillä puikkua, kuhia, haukia. Ja sitten syksyt pitkälti olen hoitokalastuksessa ollut, mikä on biologista vesien suojelua. Torikauppiana olen ollut kauppoihin, ollut pitkään aikaa myynyt kaloja. Sen takia, kun sitä kalatukkua ei paljon halua maksaa. Ja sitten pyydysrakennuskurssi opettaja minä olen nyt ollut. Ja minulla oli nytkin itselläkin näitä isorysiä tekkeillä, koska kalastustekniikka pitkälti ratkaisee tämän kalastuksen kannattavuuden, koska verkoilla on pitkälti pilattu näitä kalavesiä, niin suluku- ja saartopyydyksellä järvet saisi kuntoon. Ja mikäli tosiaan nämä suluku- ja saartopyydykset, katkeamaton kylmäketju, jalostustilat, tulisi, niitä saisi maakuntiin, niihin saapi tosiaan 90% EU-avustusta, niin maakuntaan tulisi satoja työpaikkoja, mikäli poliittista tahtoa löytyy. Tähän mennessä ei ole löytynyt. Järvikalastus pitäisi saada maa- ja metsätalousministeriön hirmuhallinnon alta pois. Meillä on vielä samanlainen vanhanaikainen ajattelu, että kalastaja syö maanviljelijän leipää, kuten eräs ministeri aikaisemmin sanoi. Eli jos minä saan 500 kiloa muikkua tuosta nuotalla, ensi viikonloppuna vaikka Vietoselta jäältä, niin 4000 atria tuotetta jääpi myymättä. Järvikala ja liha on kumpikin sama ministeriön alaisuudessa, niin järvikala on maatalouspoliittisista syistä nakattu pihaan. Terveysvaikutusta järvikalaa saisi satoja tonnia neulamuikkua esimerkiksi talavinuotilla, rysillä ja muilla. Ei tarvitse mitään muuta kuin jalostusta. Ja siinä mielessä tämä on kaikista tärkein, koska maaseudu ei saa mitään työpaikkoja. Järvikylissä on aina ollut, kaikki elantohan tullut metsästä ja järvistä. Sen voisi entistää tämän systeemin. Onko se suuri nykyään niin kaunista, jos laskee näin päin? Että maatalouspolitiikka on siihen kantti, että kuntaa ei sovi kuin 1 000 lehmän navetta. Jos me emme pysty kilpailemaan EU:n kanssa tässä maataloustuotannossa, meidän pitäisi alkaa kilpailemaan tässä puhtaalla luonnolla. Luonnonmarjan ja viljelymarjan satoa pystyy ja kokoa pystyy lisäämään tällä meilijätölytyksellä. Energiasta sen verran, että minusta nämä tuulimyllyt on humpuukin, että ne saa minun puolesta vaikka pukata nurin ja vuotos vaikka tilaa. Ensinnäkin vapaa metsästysoikeus, se pitää Lapissa säilyttää. Minäkin olen nuorempana metsästänyt enemmän nykyään, jos jonkun saatan sorsaa ampua tai jäniksenkin, jos sattuu kohdalle, mutta mulla ei ole enää siihen niin kauhea intressiä. Mutta nämä perot kanssa, että niitähän pitää pystyä karsimaan. Ja samalle petolistalle menneet nämä hylykeet. Kävin tuossa pari päivää sitten merikalasta jututtamassa Imangalla, niin siellä on hylykeet tuhoavan niitä pyydyksiä. Niin se on samanlainen tuholainen se hylyjä ammatinharjoittajalle merellä kuin karhuton poromiehen. Jos puhutaan kriisin ajasta, energiahuollosta, niin kukaan muu kuin minä, järvimies, ei pysty toimittamaan niin paljon vähällä polttoainemäärällä ruokaa ihmisille kuin minä nuotalla. Ei tarvitse mitään muuta kuin 2 miestä, nuotta venneet, lähdetään soutelemaan järvelle, puotetaan nuotta järveen, tullaan illalla, meillä on 5 000–10 000 kiloa kalaa. Nämä on erikoisia nämä työpaikat, mitä tulisi järvikalastuksen puolelle Suomeen ympärissä, jos päästäisiin tästä vihamielisestä asenteesta pois, niin ne olisi pysyviä työpaikkoja maaseudulla, sillä järviä ei voi vie Kiinaan. Lupaan satoja työpaikkoja järvikalan uusiutuvan luonnonvaraan, jos järvet saataisiin kuntoon nuotilla, isorysillä ja muilla.